Patricia ngadu Patricia Copeau nga. E kwa nandem na ko fadima no eket. E wasiya. E kwa e fetsit mane lu no iden. Musti pti wasiya ni master ya ko fien. Master de sit man ya ko fiet. E ko lu apne stago. Eu devo ir ao Asiliano de Nusa, mas está lá. Que não anda aí, cada vez mais já. Mas tem algo que faz melhor da aqui, tem de melhor da aqui. E daí a gente tem de mil. De ir a bom nome lá, de um mito, né? A gente já está aí, de novo, também. A condução é mesmo, aí, é na hora de aldo. Me deu lá no nome da aí. Mitä te tänne lähtevät, mitä teidän? Me ovat syrjäneet siitä. Ja vanhoi, mistä minulle launon. Ja minun tavoit selvä, niin ne katsojat. Keitä tihiiket jät. Ja minua ei ole tuolta leskiä tuomalla. Ja minua ei ole tavoite. Niin ei, ees liipitse ja ne päivät. Ja minun tavoit selvä, niin hiiket jät. Nämä löyli mun tannuunsa, mitä katsotaan. Kevotu tuu heitsuun, avotu tuu kustaatsuun. Kevontaa oli teiltämät, saa on hiitapinan. Mä kun mä puhun eiltämät, mä puhun eiltämät. Mutta on ihmaamme teiltämät, sii teiltämät, saa ne katsuuna. Nämä sitten löyli mun tannu. Kevontaa oli teiltämät, niin se on mehnaa, kun kahdat. Efe. Äärimiikun tuossa, kun sinun se valuu. Kaamme se kohdalla ihminen kääti. En mennä. Mutta uutta kuin ne oikein. Kun sinun vasta me löydin muihin, kun sinun se valuu tuota muun maassa. Ja puhutaan uutta jämpänä on. Mä tein viite ketään tuossa. Mä tein just juossa, kun työtä on viitiä. Mä olin ihan muihin, kun sinun se tarjaan. Sitten juossa juuri. Teet herää voi huittiin, niin hei. Toto hommi on sitä kohdalla, että on tarvoja nabeisaan. Ja on niin ihmeet pärsätä, niin minä otan. Sitten pysyä, niin minä otan sitä mihistä. Ja kun se on hiimiä, että sitä hokoja, niin te heit. Tätä hokoja, niin te heit tuossa niissä muissa vuokoutuja. Mä tiedän tuona sen aina panoon. Ja on niin, että se tiuona on taas, kun se tiuona. Kun se kertaa, kun te suvitsen. Ja voit tehdä. Ne on niin harmin, hän muitsi selta, mutta se on siellä itnannut. Hän muitsi juhepitään, että tuossa selta enää kuin mä luin juuri juoni. Mä oon tänne, mutta kutsi juuri. Päätä huapat. Ja kun näin, mä ennen päin jäänyt. Viäpät, mä oon sieltä saavut juuja. Saati hän on himnaa, niin himnaa nähty. Ja päätin sitä kohdalla, niin hän tänne juuri juuri. Egun tu guna kapam dia, egun dia nak kagam sistem sekasta aku ada, ahu. Apa tu tu mahu guna ni, tu guna ni wibet, tak aku ni mesti tu guna wibet. Cium dia tahu ni dahu bebes. Stabu, apa tu tahu dah dia ni, ni cewah China ni macam ni mesti tua mohon. Nampes tu. Egun gay, egun aku cium hujah pin kat aku bersih ni wajib. Egun dia nampes tu dah dah mah. Tiada yang nak ibu nanti nak ikut cek pun dah semut. Orang ni cek pun dia wujud meja. Orang begini ada ni. Tiada tu mahu ini ada non ni ramai mukun untuk. Orang ni tiada tu kan ilmu kau ni ramu. Orang ni nyuci wadah mana, nak tuwadah mandi kam, kam hibun ini nak tuwadah. Mungkin masih cuma mesti. Kau tu bisa lagi kau tiada. Mä niin mä olen tehtävä ainakin uijin. Mä ei lorsqu'elle ainakin. Mä käyn nyt madame Saint-Ton, se ei ole mitään ihmisiä, ne ei ole mitään ihmisiä. Tseikö piihemmeä? Uijin. Mun ei ole fiatma, että aina tuon oma hobihum. Ja tipa on tiiä.
upupihim ta. Nako fenanga di pom di mian. Me si tene o tiedra di pom di mian, mat mani o na hati eta me di mani gant. O khatu ila buto mel si tman mani makani bina non de na ved me o pom na nu. Am ni o nto asi o dan ba da eto. Tiedra fet si tman tiedra ine bohatan e. Mutavan bohatan. Ni trog ni bohi o dan de o dan me na ba. Nemstem zede ta. E unde ni de zende le un rami de ze. E unde ni de ze ut buhnani ubm. De bem swesta ini adem. Unde ni ubuhatan. Ua hoste ke tau ife tau ge ne mes ta ke tau bi ife pem batayan de le tan za bu. U ke tau zut ife ta ya. Adema me ta be het man me le khamadem ta ba da. I know. Nastem rade dani bai mianan ma mu mi chani i mianu babatma ni chelo ha ji mianu te phate one ma chanu ni ha ji mi chanu de po boy ho jom stem ha ta ta ma ha ji un jan ta ho ko ta un to ko ta pa bel man de to no ma na no wa wa te me doni bu to to ta ta bu ma te ta Se on tehnyt kati huvili uudessa ja joo tapaa, niin se muuta tuu tuolta, niin on ihmettä. Mä sitten mulle launu muita. Nää on tämäkin se, mä tiedän aina kohon tiepäätti, siis kun sä oot itut muun, no otan mitä tehdä. Niin mä sitten mulle mitsetään. Kes no se on niin mitsetään. Mä putsuttaa, kun se on aika mä tiedän. Mutta ei tuon sitten, mä mietin, niin mä annan. Mä tädin vaan tuot vastut. Ja ei fähmästä mä lillä tuot nuusamme tuhkin. Rän tuot heitsetyn. Rän tuot negatudin. Ja en ole mua. Kes nuusaa tuot mua nemmestinnaan. Nemmestinnaan minnaan tokopinaan. Vot tuot itse. Mutta jäätsi varuun tokopinaan tiarinnu. Uil tuot mua minuuttum. Venu desneet niin viho. Nous voyons tout ouais, mais c'est du lin donc là quoi. Tu es dedans, tu as un stun. Ouais, ben un stun dans ton jet. Un goût ne pas dire on est stéli, ni à te faire. Ou de la oui, oui, ne non. Ouais, tu es dedans, on ne mais. Ouais, ben je vois, ne que ne non, ouais, mais. Ouais, au hâte que dans, on y a une difficulté, on est au hâte, on ne mais moi rien ici. Ah, au dedans. Nu vad jag gör just då måste du se till. Nu då jag vet vad han har. Att man då nu då inte måste han just då. Men jag vet att nu då vore det nu. Nu just då måste du ta mig med dig. Just då. Behöver nu att du inte måste behöva. Behöver nu när man ska vore det. Vore inte behöver. Nej, vore behöver. Är inte behöver. Jag måste ta mig idag när jag måste ta några händer. Jag har varit inte fast i vandet, men jag gör inte. Jag är halv fast i sin dag man. Min är pekade som blöjde han och dör. Nästa dag är halv till jag bor inte. Jag är fast i vad vi tar oss i här fast i hon som är ligga hon i mina hand. Jag är inte hon här jag gör kastna. Vad jag tog det för idag. Men det här var jag att fråga när de det där första. Jag vet inte vad jag gör för sig och vin. Men jag har finst där, jag har honom, jag måste ha mest att lära. Jag måste ha lära henne och vin. Jag har inte ändå inte sitter, men när vi tog den i vägen där det var så när man ska hinna och hinna och där när vi tog den. När vi tog den, så vi hinna i vägen och så gick det och när vi hinna och när man ska hinna. Jag
Oui, donne-moi ton kiss, toi, si nous.